Tervehdys taas. Kemien keräilyä tässä edelleenkin ollaan harrastamassa. Eilen jokunen niitä lisättiin ja tänään olisi muutama tarkoitus hommata lisää. Käydään poimimassa se keltainen kemi nyt sitten pikkuhiljaa jo, ettei jouduta sen takia skippailemaan ihan mahdottomasti enää enempää. On näköjään kuvailusessio venynyt jo vähän turhankin pitkäksi. No, täytyy lopetella tämän jälkeen, niin ehtii vielä Suomen peliä kattoo, vaikka se on jo teille tänä päivänä, kun tätä katsotte jo aikoja sitten mennyt, mutta mainittakoon nyt kuitenkin. Se keltainen kemi siis löytyy täältä kentästä. Ja se on se Time Trial nimenomaan, mistä ihmeteltiin viimeksi, että mikäs kummas oli, kun ei toi timeri ilmestynyt, mutta mä taisin feilata sen kertaalle jonne niin pahasti, että se ei tullut esillekään. Näkyy, mä feilaan sen nytten tässäkin. Mä en tarkoituksella noita checkpointteja ota ollenkaan. Mä haluan nyt katsoa, että jos mä menen tänne asti uudestaan, niin antaako se aloittaa tuota time trialia vielä uudestaan, vai joudunko mä liivaamaan täältä kentästä. Ei, kyllä se vielä tulee. Huomasitte ehkä, että tuo aika, mikä tuossa tuli, niin se oli eri kuin mitä se oli viimeksi. Se johtuu siitä, että ajanlasku ei ala siitä, kun me tullaan tuohon platformille, mistä se niinku ensimmäistä kertaa näyttäytyy, vaan se alkaa tuo laskuri tuolta kentän alusta. Se vaan pysyy nimenomaan piilossa siihen asti, kunnes me päästään tuohon kohtaan. Eli kannattaa jo ihan saman tien, kun kenttään tulette, niin ruveta hoppua pitämään. Pääsköhän tämän väliin ilman, ei päästy ilman osumme. Se nyt tulee nimittäin aika tukalle paikat, jos mä mielin tästä päästä ilman hittiä. Mä vähän veikkaan, että se ei olisi siis mahdollista. Kattokaa nyt tätä. Miten sä menet tosta ilman, että otat osumme? Ei ainakaan noin. Otetaan. Oho, mä näköjään checkpointti on osunut. Tyllämpä sitten kentästä pois ihan kokonaan ja yritetään alusta asti uudestaan. Otetaan yksi yritys tähän vielä tällainen. Jos se ei onnistu, niin sitten mä pätkin tämän videon sinne asti, kunnes saadaan se. Mutta yksi yritys siis vielä. Ja kuten sanoin, niin heti alusta asti kiireellä eteenpäin, aika käy nimittäin jo, vaikka se ei siltä näyttäisikään. Kunhan ei tietenkään turhia virheitä tee. Tuosta noin skipataan noin checkpointit tuosta nyt välistä, niin ei tarvi warp roomia käyttää. Akua kummaskin tota mielelläni. Joo, ei noihin pyörteisiin kannata suoraan sentään törmätä. Nyt tähän niin, että skippaillaan sinne loppuun asti. No niin, onnistuas. Sieltä se keltainen kemi vielä mukaan. Ihme kyllä toi vaikuttaisi toi loppupätkä tosta semmoiselta, että siitä ei oikein osumatta pääse. Tai siis pääsee sitä toki, jos me käytäis kiertäen sieltä ja hoitaa ne kasvit sieltä alta pois, mutta siihen ei valitettavasti taida aika oikein riittää.
Täältä poimimaan vaikka yksi gemmi tähän väliin. Katsotaan, meneekö tässä kauan. Niin ei viitsi ihan mahdottoman pitkää videota tehdä. Mä en ole nyt edes itse asiassa edes varma, mitenkä tuonne vasemmalle pitäisi päästä, mutta mä nyt ainakin se havaa, että jos mä onnistuisin tässä rikkihypyssä mahdollisimman hyvin, niin sinne pääsee justi ja justi. Se vaatii nimenomaan tuon kyykkypyörähyshypyn. Siitä ei muuten pääse millään. Ainoa, että tää loppupätkäkin on vähän tämmönen hankalan mallinen. Tässä kohtaa tärkeä, että älkää hajottako liikaa kerralla tuolla yksi TNT-laatikko nimittäin välissä. Siinä käy aika köpelösti muuten. Jääpä sitä turvallisesti. Mä en tiedä, päästäänkö me tästä vielä päästämme taaksepäin, mutta täällä ei tainnut nimittäin olla enää mitään. Tuosta eteenpäin enakaan kamerakaan mene. Tää onko tää joku sivupolku vai? Ei, ei tää kyllä voi mikään sivupolkukaan olla, koska täällä olisi sitten toinen gemi. No, nyt mä toivon lähinnä, että päästään turvallisesti takaisin täältä näin, sillä tossa on checkpointtilaatikko muistakseni suht lähellä. Mutta en oo tosiaan varma, että missä on tuo oikea reitti tuonne. Ehkä se kohta selviää. Mä en vaan tullu testanneeksi yhtään sen pisemmälle. Mutta ei toi kyllä todellakaan voi olla se oikea reitti, koska ei noita pitänyt mun mielestä olla, missä pitäisi tota omituisen korkeata hyppyä käyttää. Voin olla väärästäkin. Ehkä se on jossain manuaalissa lukenut. Ei siitä sen enempää. Onkohan tässä... Katsotaas. Vähän matkaa eteenpäin. Olisiko tässä se checkpointti loot tuolla? Kovin mielelläni sen haluaisin nytten. Sitten vois... Tai ihan varmuuden vuoksi tuotakin painaa. Eikä tuolla äskeisen reitin varrella sentään voinut mitään. Semmoista laatikkoa olla, mikä tuolla paljastuisi, mutta... Koodidaan varmuuden vuoksi. Joo, mulla nyt vähän rupeaa jo kyllä juttu loppumaan keskellähän semmonen mielenkiintoisen kysymyksen mä voisin teille tänne heittää. Mä en todennäköisesti ole vieläkään vastausta keksinyt tähän ongelmaan, mutta sattuisitteko tietämään, mistä johtuu se, että kun mä nykyään uploadaan videoita, niin. Mulla menee nykyään toi downloadikaistakin siinä samalla jostain kumman syystä aika lailla solmu. Elikkä jos mä laitan videon tuonne taustalle uppaantumaan, mä en oikeesti pysty lataamaankaan edes mitään YouTube-videota esimerkiksi, niin sekin meinaa tökkiä vaikka 240p-asetuksella vaihtaisi, niin se menee ihan jumia. Testaa jollain nopeustestilläkin, niin sieltäkin se ei oikein millään meinaa jaksa ladata lähellekään sitä nopeutta, mitä sen pitäisi. Omituinen käyttäytyminen harmittaa siinä mielessä, jos olisi koneella tarkoitus jotain muutakin tehdä, mihinkä nettiyhteyttä tarvii, niin se olisi kiva aina pitää uppaantumassa noita videoita siinä taustalla. Mutta sitten kun menee jostain kumman syystä se sisään tulevakin kaiste ihan kokonaan jumiin, se on vähän omituista. Kyllä se nyt vielä uutiset lukee ja jne, mutta sen raskaampaa kuin pelkkää tekstiä, se ei oikein jaksa lataa, oikein kuvaakaan meinaa millään saada auki. Erittäin omituista käytöstä. Rupes tollain käyttäytymään sen jälkeen, kun päivittivät tuolta 241, kun se oli 8/1 aikaisemmin. Kyllä tuo modemikin kyllä on eri. Voisiko se siinä olla syy? Ehkä ei. Mutta katsotaan, jos mä pikkuhiljaa rupesin tästä kohtaa pääsee eteenpäin. Pari turhaa. Tee siinä tapahtuu. Se ei antanut mun mennä hyppyä ton pisemmälle. Käytetään kerran vielä sitä kunnolla, jos ei, niin sitten taas leikkauspöydän ääreen. Toivottavasti ei tarvi. Mutta tuommoista pientä omituista nettiongelmaa tällä hetkellä päällä. Se muuten sillä haittaa
varsinkin silloin, kun uppaa sen pelkän yhden videon kerralla, mutta mulla on tällä hetkellä kymmenkunta video odottamassa vuoroansa, niin se on vähän ilkeätä. Pitää nimittäin koko ajan nettiä sitten ihan jumissa. Mutta ehkä se ajan kanssa selviää. Joo, tulee kyllä niin typeriä virheitä kuin olla ja voi. No niin, päästiin me siitä vihdoin viime ohi. Katsotaan, kompastutaanko heti johonkin seuraavaan kohtaan. Yritys ainakin on kova, että ei. On hyvä, että jää tuosta krässistä tuo varjo tuohon hyppykohtaan alle, vaikka sen periaatteessa minkä fysiikan lain mukaisesti pitäisi tuolla jäädä, mutta eihän tää nyt mitään realistista tarvi olla. Auttaa tosiaan kovasti tuo hypyn sihtaamisessa. Näistä alustoista mä en välitä kyllä pätkääkään. Näissä on nimittäin tosi hankala seisoo paikallaan. Koko ajan saa yrittää korjata tuota asentoa ja siltikin se tuntuu aina vähän väliä hukkaavan sen. Ai. Yritetään sitten tämä pätkä uudestaan. Näin on ikinä hauskaa ja tosiaan tänne kameran suuntaan hyppiä. Kyllähän täällä se kemi oli. Hyvä. Katsotaan saadaanko se toinenkin matkan varrelta. Tossa tää kyllä vei, eikä tää meitä nyt kuinka paljon eteenpäin. Uskalletaanko me mennä taaksepäin yhtä? Okei, tää oli se kohta, mistä me noin rikottiinkin. No hyvä, että mä sen verran kiersin. Ois vaan vähän aikaisemmin tajunnut, niin ei ois tarvinnut tuota ylimääräistä riskiä ottaa. Mutta mennään se eteenpäin. Toivottavasti täällä nyt enää hirveästi mitään hankalempiakaan juttuja ollut. Muisti on niin lyhyt, että ei soita kelloja. Bonusarit teillä nyt ainakin oli. Semmosen faktatiedon tästä pelistä voisin tähän väliin heittää nyt, kun ei oikein kummempaakaan tullut mainittu. Tai tässä kaksikin voisi mainita nyt tähän hätään. Toista en ole muistaakseni maininnut ollenkaan, mutta tässä saa aina tota yhden akuakumaskin, kun tarpeeksi monta kertaa feilaa aina jonkun tietyn kohdan, mikä helpottaa kovasti sitten, jos on joku yksi tietty este, mikä aiheuttaa ongelmia, niin sen pystyy yleensä sen akuakumaskin turviin skippaamaan. Se on tässä pelailu aikana muutaman kerran tullut, mutta lähinnä sen takia, kun vähän turhan riskisti hyppinyt joidenkin rotkojen yli, niin se on sitten siitä tullut. Mutta syytä mainita, jos on ihmetellyt, että mistä mä oon akuakumaskin onnistunut välillä saamaan. Toinen sitten, mitä en oo muistaakseni maininnut missään kohtaa, niin Crash 1:ssähän me pelastettiin se Tavna silloin, eikö se Tavna ollut sen nimi? Niin, sitä nyt ei sitten kakkosessa enää ole, eikä ole tästä eteenpäin pitkää aika ollutkaan. Ja Wikipedian mukaan syy johtui siitä, että oli tuo Sony Computer Entertainment Japani, eli Skei, onko se niin? Kun Skei on Eurooppa ja Skei on Amerikan, kai se Skei sitten on olevana, tai no niillä se on varmaan jotenkin ihan eri tavalla kirjoitettuna. Mutta ilmeisesti sitten nimenomaan Japanin suunnalta tuli pyyntö, että on vähän yliseksuaalinen hahmo tämä Tavna siinä, että pitäisi modeli tehdä uudestaan tai luopua koko konseptista. Ja no, Wikipedia nyt tietysti aina voi epäillä todenmukaisuutta, kyllä se nyt yleensä Wikipedia voi luottaa, mutta aina kun hämmentää kovasti, että miten on mahdollista, että se on nimenomaan Japanin suunnalta tullut tämmöistä pyytöä, että voisitteko korjata tämmöistä vääryyttä. Minun tutkimukseni japanilaiseen kulttuurin kyllä enemmänkin viittaisi, että se olisi varmaan se viimeinen paikka, mistä tämmöistä pyyntöä lähetettäisiin, mutta luotetaan nyt Wikipedia ainakin tällä kertaa. Mut siinä tuli värillinen kemi poimittua, ja sitten Road to Ruinista, meinasin sanoa Long Road to Ruinista, mutta se taitaa olla Foo Fightersin biisi, eikä Crash Bandicootin leveli. Mutta ne tuli nyt ainakin poimittua. Unbearablessa aika pitkään kestää, että mä sieltä sen saan, ja Sewer or Laterista mä en edes muistakaan ulkoa, mitenkä se siellä
oliko siellä kuinka hankala, niin jätetään ne nyt sitten tällä kertaa vielä välistä ja jätetään ne ensi kerraksi. Rupeaa jo vähän tässä keskittyminen hyytymään jälleen kerran pitkän nauhoitteluputken perään. Mutta 13 kemiä meillä vielä on jäljellä. Sanoin silloin Cortexin jälkeen, että varmaan parilla videolla selvitään, mutta tätä tahtia jos vedetään, niin saattaa vielä useampikin tulla. Mutta väliäkö sillä, kunhan nyt kuitenkin jotenkuten piakkoin saadaan tämä alta pois hoidettu, ettei tää nyt enää moni ihan monta kymmentä osaa sentään ole tulossa, mutta jos me semmoista 2-3 kemi tahtia mennään, niin ympäri pyöreä 5 jaksoa tässä varmaan sitten vielä kuitenkin on tulossa. Katsotaan kuinka nopeita nuo loput mahtaakaan mennä. Mutta ei tästä aiheesta sen enempää tällä kertaa. Palaillaan jälleen kerran uusien kemien parissa huomenissa. Siihen asti taas näkemisiin.